tako on valmis ensimmäisenä kilpailijana. Ja näin, tämä on tämä tulee. Katsotaan tämä viimeinen osuus. Kiekkoista sitten. Kuntunutensa 4 ja Tanko Raamisen kyntejä aloittaa. Aavaseksen kisa, eli Tornion laisseura. Eli alkaa valmistautua. Ja valmistautuu Tornion ala ulepe. Henri on jalometallimies, 32 vuotta. No niin, sieltä komea aloitus. Aloitus sitten Henrille ja kolme valmiita. Siitä on hyvä jatkaa. Seuraavana Niko Varjola esiin tarkoittaa 7-5. Seuraavaksi 7-4 nostaa Niko Varjola. Tarmosta. Aloituspaino 175 kiloa. Kolmekin avulattia. Tanko Raamis. Sieltä taas sitten taukovalmiin. Niko pääsee lavalle. Kevyt nosto oli. Katsotaan vielä, mitä tuomarit sanoo. Kolme varmusta. Hienoa. Sitten jatkaa Jukka. Jukka on tosiaan ollut muutaman vuoden pois näistä kisatouhuista. 177,5. Takaisin kilpailemaan tai aloittelee uutta kisajaksoa. Ja sinne on nyt lastattu sitten 177,5. Tanko on valmis kilpailijalle sitten pääsee ensimmäistä nostoa muutaman vuoden taulun. Olen monen insinööri 26-vuotias. Kokeilemaan. Valmentaa itseään. Ilkka on vastannut joten ihan hirveen pitkä tuota taulun. Vuoden kuitenkin. Taas miten ensimmäinen nosto sitten syy. Se tuli komeesti. Ja sitten seuraavaksi 7-4 Mika Juntunen. Ja siellä on nyt sitten 197,5. Tanko on valmiina ja kilpailija pääsee lavalle. Juntunen, mikä Juntunen on luottoasentaja, 35-vuotias. Huoltajana Veli-Matti Tabreen. No niin, ja katsotaan sitten, kun ensimmäinen nosto sujuu. Olipa hyvä kyykky, tästä sivusta katsottu. Kyllä, kolme valmista, hieno nosto. Kevyeltä näyttää. Jatketaan. Niin, sitten Antti saa kansainvälisellä tasolla ja SM-tasolla. En tiedä, tietääkö itsekään kuinka mitaleita on. Katsotaan sitten, kuinka Antin ensimmäinen nosto sujuu siinä. Hetki menee, kun lavamiehet laittaa telineet valmiiksi. Mutta nyt Antti pääsee sitten lavalle. Muun muassa tasolla esitekin. Itse asiassa vastaanotolla. Sieltä sitten tiukka keskittyminen. Hyvät haapet ja sitten kyykkyyn. Hiljaisella päivällä.
No niin, ja sieltä se 200 kiloa sitten nousi ja 3 valkosta. Ja sitten jatketaan tulee Eetu-aalto. Seuraavaksi sitten 7-4 Eetu-aalto. Eetu on meidän junnuja, lupaavia junnuja. Niin, täällä on vissiin vähän äänen kanssa nyt jotain propeleemaa. Katsotaan, siis saadaan vähän kovemmalle sitä ääntä. No niin, nyt pitäisi kuulua karkkiin. Eli Eetulle 205 kiloa ensimmäiseen nostoon. Eetuhan on vasta 21-vuotias ja tosiaan meidän junnuja. Ja sitten miten kisa suuntuu. Eetuhan on Oulun Power-tiimin nostajia, eli vähän tämmöistä kotikenttäetua nyt sitten tässä Eetulle. No niin, sitten sieltä hapet ja kyykkyyn ja ylös. Helpolta näytti tämän nosto. Kaksi nosto hyväksyttiin siellä yksi tuomareista, vaikka siinä nostossa nyt jotain semmoista, mitä pitää sitten seuraavaan korjata. Ja sitten 7-4 Markus Karttunen seuraavaksi ja sama 205 kiloa tähän ensimmäiseen vastaukseen. Tanko on valmis, joten nostaja voi lähteä suoritukseensa. Ihmonen klassiimmonen sotra, missä sitä tarvistettua? Ja siellä on jo lavamiehet sitten valmiina. Noin, ja hyvä nosto. 3-0 Seuraavaksi puheenvuoroon Lassi Immonen 7-4 myöskin. Ja Lassille on nyt sitten tuohon laitettu rautaa 210 kiloa. Ja tanko on valmis, joten nostaja voi tavalla. Myös Lassi on 21-vuotias opiskelija. Sieltä sitten huoltaja antaa ohjeet ja tanko ylös. Ja 3-0 hyväksyttiin tämä nosto. Hyviä aloituksia. Tämä oli nopea kierros, tässä on tosiaan pois näitä jäänteitä tuosta 7-4 useampia, niin aloitellaan sitten uutta kierrosta ja Henri Kyntäjä pääsee toiseen kertaan lavalle. Ja siellä on toiseen nostoon sitten lastattu 170 kiloa. Eli Henri kilpailee tässä 6-6 sarjassa savolaisen Antin ja Ilkka Alaluopan kanssa. Edellinen nosto oli sen 160 kiloa, nyt sitten 10 lisää. Tanko on valmis kilpailijalle. Ja sieltä sitten kannustukset. Ja sieltä hyvä nosto nyt sitten Henrille. Tosiaan Aava-Saksan kisaa Henri edustaa. No niin, ja sieltä sitten hapet ja alas. Vähän jo tekee tiukkaa, mutta kyllä se ylös sieltä tuli. Hienoa. Ja huolta valmista jälleen. Ja sitten saadaan samasta sarjasta Ilkka-Alaluopan toisen kerran lavalle. Ja tanko on vastataan sitten tällä kertaa 185 kiloa, eli sinne on lisätty 7,5 kiloa edellisestä nostosta. Ilkkahan on kansainvälisissäkin kisoissa edustanut Suomea, joten kisakokemusta luovan miehellä on hyvä määrä.
Poliinsinöörin 26-vuotias. Yleisöstäkin ohjeistetaan, että hyvä asento ja näin sitten tehdään. Sieltä sitten kunnon hapet. Kävi kyllä hyvällä, mutta tuli ylös vielä. Hienoa. 3-0 hyväksyttiin. Se oli todella kyllä syvä kyykky. Näytti jo vähän sitten, tuleeko ylös. Hienosti sieltä tuli. No niin, ja sitten seuraavaksi sama paino, 185 kiloa. Ja Niko Varjola sieltä 7-4 sarjasta. Helsingin Tarmo on edustaa. Siellä sitten hyvä asento ensin. Askeleet taakse. Sieltä hapet ja sitten kyykky. Nyt tästä sivusta vähän näytti, että se oliko pikkusen oikein. No, sivutuomari hyväksyi. Päätuomari antoi punaista, mutta takakaksi vaan hyväksyi. 2-1 hyväksyi. Ja sitten Savolaisen Antille 6-6 205. Joo. Anttihan on TNT:n nostajia. Anttihan tekee sekä varusteilla että klassisesti voimanostoa. Ja tietysti varusteilla viime aikoina kilpailu kansainvälisissä kisoissa kuvaissa tuossa. Nyt ollaan klassisen kisassa ja 3-0 hyväksyttiin tämän. Ja sitten sieltä 7-4 Mika Juntilan vuorossa ja myös hänellä se 205 kiloa tässä nyt sitten tangossa. Ja tässä nyt sitten 7-4 osalta, niin tosiaan Mika on tässä kohtaa nyt sitten neljäntenä ennen tätä nostoa, niin tämän kyykyn osalta. Eli edellisessä nostossa oli 197,5 kiloa, ja nyt sitten on lastattu 7,5 kiloa lisää. Sieltä sitten hyvä asento taas. Hyvät hapet. Odotellaan tuomarin komentoja. Sieltä se tuli, niin nyt voi mennä kyykkyyn. Ja hyvä kyykky oli tästä sivusta katsoen. Ja oli tuomareittenkin mielestä 3-0 hyväksytty. Hieno tosta. Sitten vuoro on Eetu Aalto. Ja nyt sinne on sitten 212,5 kiloa tanko, eli siinä ei tullutkin 7,5 kiloa edelliseen nostoon lisää. Ja tosiaan sieltä 7-4 sarjassa Eetu nostaa. Tosiaan tässä vähän niin kuin kotikenttä Eetulla Oulun Power Teamin nostajana. Yleisöhän meillä täällä sattuneista syistä on aika vähänlaisesti, mutta muutamia ihmisiä sentään kuitenkin tässä kannustamassa. Taitaa olla lähinnä muiden kilpailijoiden huoltajia ja omaa lähipiiriä sitten. Mutta sieltä nyt sitten hyvät hapet ja hyvä keskittyminen ja ylös. Tiukkaa jotenkin
tämä paino. Katsotaan mitä tuomarit se on. No se on 2-1. Ja toinen sivutuomari on to. Sitten 7-4 sarjasta. Lassi Immonen vuorossa. Sitten 215 kiloa tähän nostoon. Tänne laitettu edellisestä nostosta lisää. Ja Lassi on Sokkalovisan nostajia. Kristi Jouni siellä näyttää antavan asiantuntevia ohjeita nostajalle. Sieltä sitten taas kuunnellaan tuomarin kommentoja sieltä ylös. Hienosti tuli ylös. Katsotaan sitten tuomarit sanoo. Katsotaan paljonko sitten seuraavaan vielä uskaltaa laittaa lisää. Karttusen Markus seuraavaksi vuorossa ja hän myöskin sieltä 7-4 sarjasta. Ja siellä on nyt 215 kiloa sitten tangossa ja kilpailija hyvin rauhallisen oloisesti tulee lavalle. Sieltä sitten taas keskittymiset. Niin, ja siellä pääsee sitten nostokäyntiin. Odotellaan vielä päätuomarin komentoja sieltä alas. Ja kyllä se ylös tuli. Vähän teki tiukkaa, mutta kyllähän se saa nyt toisessa nostossa ja vähän tiukkaa tehdäkin. Ja 3-0 se hyväksyttiin. Hieno nosto. Näin. Meni kakkoskierros nopeasti. Ja sitten aloitetaan taas uutta nostokierrosta. Sieltä sitten vuoroon Henri Kyntä ja Aava Saksan kisa. Ja Henrille on nyt sitten, tai lastataan tässä parhaillaan 177,5 kiloa. Ja nyt on tanko valmis ja kilpailija pääsee lavalle. Ja sieltä pienet tepastelut ennen tuota tankoon tarttumista ja tanko niskaan. Tai hartioita paremminkin. Siitä sitten kunnon asento. Katsotaan miten kolmas nosto nyt sitten sujuu. Sieltä hapet ja alas. Nyt ei tällä kertaa enää kolmas nosto noussut, mutta 2 hienoa nostoa pohjalla. Seuraavaksi sitten kuskutosten kilpailuvapa ja sinne on nyt laitettu sitten 190 kiloa, eli edelliseen nostoon vielä minuutin lisää. Ilkka on tosiaan 26-vuotias. Merikarvian voimailijoita edustaa. Todella päättäväisen näköisesti nyt tulee lavalle. Ja siinä hyvät asennot. Ja siellä haetaan vähän kiukkua. Yleisesti kuuluu ohje, että rauhas pitää nostaa. Sieltä alas ja sieltä se tuli. Ja vähän huutoutus päälle. Hienoa, joo. Hyväksytty, erinomainen nosto. Hieno juttu. Sitten seuraavaksi nostaa Niko Varjola 7-4 sarjasta. Ja Helsingin Tarmoa siis edustaa. Ja edellinen nosto oli sen 185 kiloa. Nyt sinne on laitettu kymppi lisää. No niin. Ihan kunnon korotus nyt tähän kolmanteen nostoon sitten. Eli 195 kiloa. Katsotaanpas miten sen kanssa käy. Sinne hyvin tanko hartioille, hyvä asento ja tämä askel taaksepäin ja sieltä sitten hyvät hapet ja se ylös tuli, katsotaan mitä tuomarit sanoo.
Joo, 3-0 hylättiin. Sitten tämä nosto taisi pikkusen jäädä korkeaksi. No niin, ja sitten seuraavaksi savolaisen nähti, joka siis nyt kyykyn osalta tässä 6-6 piikkipaikalla. On kyllä Antille varmasti tosi tuttu paikka, se ykköspaikka. Ja sinne on nyt sitten lastattu 200. 10 kiloa eli 5 lisää edelliseen nostoon. Vähän tankonasentoa siellä vielä fiksaillaan, niin sitten pääsee Antti nostamaan. Nyt on tanko valmis. Ja tosiaan se 210 kiloa nyt sitten. Ja hyvä asento siinä ensin ja sen jälkeen saa nostaa. No niin, tuomari antaa kyykkyluvan, niin sieltä sitten hapet ja kyykky tiukasti tulee ylös. Hyvä. Kyllä se ylös sieltä tuli ja katsotaan, että joo, voi olla hyvä. Hienoa. Eli tässä 6-6 sarjassa nyt sitten Antti otti kyykyn jälkeen ykköspaikan. Kolmella sanalla 10 kiloa. Eli 6-6 on nyt kyykyn osalta nostaneet, eli Antti ykkösenä. Tältä osin ja sitten Ilkka Alaluoma kakkosena ja Henrikulta ja sitten tämä kolmospaikka. Ja nyt sitten 7-4 nostaa Mika Juntunen. Ja siellä on se 210 kiloa nyt sitten edelleen tangossa. Eli 5 kiloa hänelle edelliseen nostoon lisää. Ja sieltä sitten kilpailija rauhallisesti lähtee hakemaan hyvää asentoa. Sieltä tuli kyykkylupa, siellä hapet ylhäällä ja syvällä ainakin kävi ja kyllä se sitkeästi ylös tulee, hienoa. Ja koko 3 valkosta, eli hyväksyttyä nostoa. Ja sitten taas tuolta nostovuorossa. Ja vitonen on laitettu lisää edelliseen nostoon, eli 217,5 kiloa on nyt sitten tangossa. Hetken päästä kulavamiehet saa hommansa hoidettua. Täällä on muuten erittäin joustavasti tänään suunnut lavamiesten työskentely, täytyy tässä välissä kehua heitä. Sieltä sitten odotellaan nostajaa lavalle. No niin, katsotaan tässä sitten, miten kolmannessa nostossa käy. No niin. Sieltä sitten tuli nosto, tai kyykkylupa paremminkin. Ja ylös. Joo, katsotaan kuinka kävi ylös se tuli. Mutta joo, 2-1 se hyväksyttiin. Liiton Facebook-sivulla on muuten Eetusta kilpailijan kuvaus, kannattaa käydä lukemassa. Se on aikamoinen osoitus sitkeydestä, kun kaveri taistelu itsensä hienosti tähän kuntoon, missä on. Se löytyy sieltä Liiton sivulta, jos joku haluaa käydä katsomassa. Sitten seuraavaksi 7-4 Lassi Immonen vuorossa. Ja nyt siellä on sitten tangossa 220 kiloa. Ja Lassi on tämä kisan kilpailija ja sieltä sitten tiukka nosto nyt. Varmaan alkaa olla semmoset painot, että pikkusen alkaa tuntua. Hyvin kävi ainakin syvällä, mutta tiukkaa teki tässä ylhäällä, mutta ylös se tuli. Ja 3-0 kilpailija näyttää olevan varsin tyytyväinen. Pientä tuuletusta oli ilmassa. Ja sitten Markus Karttunen, sama paino, eli 220 kiloa. Katsotaan
katsotaanpa sitten, miten tässä nostossa käy. Oman ennätyksen äskenet on 50-50 ja vaimennettu 50 päällä. Nyt oli tässä nyt haetaan vähän jo omaa ennätystä. Rauhallisesti. Hyvä asento sieltä. Ja sitten kyykkylupa ja hyvät haapet. Ja alhaalla se ainakin kävi, mutta ei tällä kertaa ei nyt tää nosto tullut sitten. Näin tuonne pohjille. Lähdetään nyt sitten liikkeelle tässä. Ja sieltä sitten tuli komennot ja panko takaisin telineeseen. Ja se nousi. Se näytti todella kemmeen. Ja sitten seuraavaksi Henri Kyntäjä. Ja siinä on nyt sitten pankoon. Pyydetty 105 kiloa. Henri myös siellä 6-kutosten saalikassa. Tässä näemmellä jo sitä, että nostetaan 2 kertaa oma paino. Sieltä sitten vielä vähän ohjeita noille avamiehille, että mitenkä kevennellään. Ja sitten hyvä kaari ja jalat oikeaan asentoon ja sitten päästään nostamaan. Sitten odotellaan päätuomarin lupaa. Ja sieltähän se tuli rinnalta hienosti ylös. 3-0. Ja sitten 7-4. Mikko Varjola. Arvoedustaja 112,5 kiloa nyt sitten tähän ensimmäiseen nostoon Mikolle. Sitten vähän turvarautoja vielä asetellaan. Ja nyt on taanko sitten valmis. Markkula Kaisi päätuomarina tällä kertaa merkkejä antamassa. Ja sieltä sitten rintaa ja sieltä ja sekin oli 3-0 seuraavaksi Sotkamon Lassi Immonen. Ja vastautetaan. Lassi on vasta 21-vuotias. Vielä monia hyviä nostovuosia avoimessa edessä. Se on 115 kiloa ja tämä on Lassi Immonen. Rossimitalisti 2 kertaa, ne on nuorissa 2-3, saat tehtyä saavutuksia. Se vaan sitten nostamaan. Ja tuli. Ja 9-0 hyväksytty tämäkin nosto. Itä-Lontonen 127. Sitten 7-4. Kaikki nuoroon.
7,5 kiloa tähän ensimmäiseen nostoon. Ja tosiaan noi turvaraudat laitellaan paikoilleen. Ja tosiaan nyt sitten kotiyleisön edessä Eetu saa nostaa. Ja siellä tanko valmis. Tuomari päästää lavalle. Ja siellä Eetukin antaa vähän nyt noille lavamiehelle ohjeita, että miten kevennetään. Nämä nuoret miehet pääsee kyllä kadehdittavan komeeseen kaareen penkillä. Sieltä sitten tanko käsille. Katsotaanpas, miltä se nosto näyttää. Sieltähän se tuli komeasta se nosto. Katsotaan. Savolaisen Antti. Otetaan 145 kiloa. Antti on Savossa, oli klassisen penkkipudotuksen. Essenkin pudotti siellä Suomesta vuoden Tanko Valmis. Tästä ei nyt monta viikkoa, kun Antti voitti ton klassisen penkin Suomen mestaruuden. Mutta katsotaanpa, miten nyt tässä kolmen lajin kisassa sitten tää ensimmäinen penkki sujuu. Antin perintilista on pitkä. No niin, siellä ei keventäjiä tarvita. Ja sieltä tanko rintaa ja sieltä ylös. Kevyeltähän se on. Ja tuomari äänin hyväksytty nosto. Ja sitten Markus Karttunen, 7,4 152 kiloa. Ja Markus on nyt vielä. Joo, Markus Karttunen, tosiaan 152,5 kiloa. Performance seurataan, ja huolteena Stefan Jansson. Ja sieltä sitten tanko käsille. Ja siitä ylös. Tuleeko ylös? Kyllä aika lailla tiukat, ei. Ei. Se jäi kyllä, se aika lailla ylös tuli, mutta sitten se tuolla ylös se lähti toinen puoli laskeen kyllä aika selkeästi. Kaksi yritystä vielä jäljellä. Mutta me päästään toiselle kierrokselle. Tää nyt sitten Ilkka Alaluopa ja siihen laitetaan nyt 107,5 kiloa sitten painoa. Kun insinööri, merikarjan voimailija, 26-vuotias. Joo, ja tämä on valmis. 2015 vuodelta nuorten euromestari, joten tosiaan meriittiä tästä osaamisesta on siellä, että
kansainvälisellä tasolla ja nyt sitten muutaman vuoden tauon jälkeen taas lavalle. Ja sieltä tuli kyllä koneen nosto, hienosti nostettu. Hyvä asento penkissä. Työnantaja tekee oma hommansa ja sitten pääsee nostamaan. Ja siellä on starttikäs. Tanko ylös. Ja minulla on vähän se hyvä. Ja sitten vuoroon. Tanko valmis nyt sitten varten tälle nostolle. Liukkana päästä varpaaseen! Ja siellä antaa huoltaja ohjeistusta, että liukkana päästä varpaaseen, ja siltä se kyllä näyttää. No niin, katsotaas. Tässä käy kyllä se sieltä ylös tuli. Ja kolmen on hyväksi. Hyvä nosto. Sitten seuraavaksi vuoro on massiivinen 120 kiloa. Ja lastihan oli sotkavan, tai on, sotkavan visan. Tässä oli vuonna 7. Sieltä sitten erittäin päättäväisen näytöstä penkille. Ja sitten lasten ottaa itse vastaan siihen lavan miehiin. No niin, ja sieltä komeenosta. Hienosti tuli ylös. Niin, se oli tullut tuomareidenkin mielestä, eli kolme nolla hyväksytty nosto. Ja sitten seuraavaksi vuorossa oli Mika Juntunen. Ja nyt sitten tämä ottaa se 32 ja puoli kiloa tähän. Sitten pääsee kilpailija lavalle. Tanko valmis sitten kilpailijalle. Jouni. Sieltä sitten valmistautumiskuviot huolella ja sitten odotellaan nostolupaa ja sieltähän se tuli. Ja sieltä sitten pressin jälkeen aika tiukka nosto. Nosto oli kyllä jo tämä. Päivän nostaa. Vähän ohjeita lavamiehelle siitä, että miten kevennetään. Ja Eetullakin noin omat kuviot tuossa kaaren tekemisessä. Ja sitten tarkasti kumppapenkille oikeaan asentoon.
ja sitten nostolupa. Ja press. Ja sama tulikoo meesti ylös. Ja sitten savolaisen Antti. Ja 150 kiloa tähän toiseen nostoon on lastattu ja tanko on valmis kilpailijalle. Tässä kuusi kuntoutissa, missä Antti kilpailee nyt on. Antti antaa vähän ohjeita ensin keventäjälle. Tähän nostoon on keventäjä mukaan. Eikä vanha 2012 tehty ennätys. 7.4. on ennätys. Tanko käsille ja sieltä sitten nostolupa ja ylös. Vähän tuossa jotenkin hiukkaa tai näyttää. Mutta polven olla hyväksi. Näyttää ihan erilaiselta kuin paljasta tuntuu. Tästä vähän vaikea arvioida, että oliko loppujen lopuksi tiukka nosto vai miten kilpailija sit itse sitä arvioi. Ja sitten vielä Markus Karttunen. Nostovuoro on 152,5 kiloa. Jaha, siellä taisi tulla tota näin. Joo, tanko on vinossa, eli toiselta puolelta täytyy nostaa sitä. Sitten otetaan uusiksi tämä nosto. Tähän vielä korjattiin tanko keskemmälle muutenkin. Siellä sitten kello nollattiin ja uudestaan tanko valmis sitten kilpailijalle. No niin, Markus Karttunen. Nyt sitten pääsee Markus tekemään toisen nostonsa. Markuksen meni ykkös nosto punaiseksi. No nyt Markus, tämä pitää ottaa nyt, ettei mene ihan töysi kaulalle sitten. Ja ensimmäisellä nostollahan Markus ei saanut tulosta, joten tämä on tärkeä nosto, ettei jää siihen kolmannen. Katsotaan, kuinka käy. Tiukasti tulee. Vähän toinen käsi tuli jäljessä. Eiköhän se. Hei, 2-0. 2-1 hylätty. Takamus taisi nousta. Mutta ne on enää yksi sitten. Tämä on kilpailen tosiaan paikka koota sitten korvien väliin. Sen kolmannen noston tekemään. Nostunut kilpailija tietysti on monenlaista kokenut, niin pystyy sitten. Toivotaan, että Markus saa sitten kolmannella nostolla hyväksytyn suorituksen. Pääsee jatkamaan tuossaan. Ja sitten lähdetään kolmannelle kierrokselle ja kyntejä sen sitten aloittaa 112,5 kilolla. Tästä puhutaan, eli tässä 6-6 nyt sitten tämä hengissä tähän mennessä tämä järjestys on sellainen. Tässä kohtaa vielä kolmannen kierroksen mukaan. Katsotaanpas kuinka toi kyntäjä ja alaluopan paremmuusjärjestys tässä nyt sitten voittojen lopussa menee. Liian tiukka oli tämä kyllä. Jäi sitten kakkosen tulos, mutta sitten mentiin tulokseen. Sama tulos, eli katsotaan kuinka näiden kahden herran välillä sitten tämä penkkipuolisen järjestys menee samanlainen. Siellä on tietysti omaa luokkaansa, mutta Ilkka ja Henri sitten tasaisesti kilpailee penkin osalta ainakin paremmuudesta. Sehän aina kilpailussa tietysti onkin maailmassa suola, että on sitä kilpailua. Joku on sen ylivoimainen. No niin, sieltähän se tuli toki kohdassa. Samanlaisen tarvitsen vielä yksi nosto jäljellä. Siltikin tämä 6-6 lukuvio menee niin edelleen. Kakkosen kolmantena. Sitten 7.4.
Onko Marjola? Katsotaan, että se on nyt sitten tässä. No niin, Niko! Nyt saakka kaikki peliin! Sitten tosiaan niin kuin, tuolla huoltaja huutaa, että kaikki peliin. Kolmannessa nostossa niin pitää tietysti tehdä. Ja sieltä tosiaan komea kaari. Ja sitten kun on saanut kaikki raajat ja osat niin kuin pitääkin, niin sitten päästään nostamaan. Tässähän se tuli komeasti. Katsotaan vielä mitä tuli. Hieno nosto ja sieltä kunnon tuuletuksetkin nähtiin. Ja sitten Lassi Immonen seuraavassa 102. Puoli kiloa. Sieltä pääsee lavalle ja tota, siellähän melkein jopa tanssiaskelijalla lähestulkoon näytti sinne penkin päähän pääsee istua. No niin, ja sieltä sitten start-komento tuli. Ja pesee, mitähän se sieltä ylösi? Ei. Aika hyvän matkaa se sieltä jo nousi, mutta sitten lähti alaspäin. Ja sitten kolmanteen yritykseen Mika Kulttuuren 135 kiloa. Vähän vielä korjaillaan turvarattoja, että saadaan tanko valmiiksi. Ja nyt se tanko on valmis, joten Mika pääsee sitten nostamaan. Sieltä sitten taas odotellaan päätuomarin komentoa. Ja sieltä se tuli ja sieltä piti jo vähän punnertaakin. Sanan mukaan kohta 3-0 hyväksytty suoraan kerronnaista. Eetu Aalto saavaan viimeisen rikkoon 150 kiloa. Komeet luvut nuorelle miehelle. Ja sieltä sitten tanko on valmis. Nostaja pääsee lavalle. Siellä viimeiset keskittymiset vielä sermin takana. Rauhallisesti sitten. Ja sieltä sitten haetaan kunnon kaari. Tosiaankin kadehdittavaa notkeutta. Notkeutta osalla näistä kilpailijoista. Sieltä sitten kun haltia alat vierottu tuonne penkille, niin pääsee nostamaan. Ja sitten tuorossa savolaisen Antti ja nyt sinne on sitten edellisen lisän 2,5 kiloa, eli 152,5 kiloa sitten tähän kolmanteen nostoon. Sieltä lähti kellokulmaan. Tanko on valmis ja Antti pääsee lavalle kolmannen kerran penkkipunnetukseen. Sieltä sitten rauhallisesti asentoo ja sama paino valmistautuu kasvattuneen. Syrjällä kuulunen myös valmistautuu. Voimaa! No niin, sieltä sitten tanko käsille. Voimaa! Tulee, mutta tuli ylös asti. Monen kisan kokemus. Pienet kuuletukset perään 152,5 kiloa ja 3-0 hyväksytty.
Ja sitten saapuskalkkuret, sama paino. Ja sitten siellä lähdetään jo tämän jälkeen valmistautumaan kasipolvon. Pääsee noin miesten kasipolvosen sarja. Eli Markus Kalkkonen on täällä 7-4 ja 16 sarjan viimeinen nostaja. No niin, sittenhän me päästään maasta nostoon ja pahoittelut, jos tämä ääni on vähän kuulunut huonosti, tässä on pientä probleemaa tämän kanssa ollut, mutta kokeillaanpas nyt, jos kuuluisi vähän paremmin. Mutta tosiaan joo, maasta nostolla sitten jatketaan ja ensin sitten nämä 6-6 ja 7-4 pääsee raudan kimppuun. Hetken vielä kestää homma pyörähtää käyntiin. 6-6 kahden lajin jälkeen savolainen johtaa alaluopa kakkosena ja kyntäjä kolmosena. Ja kyntäjä Henri siellä sitten aloittaa kisan tämän lajin ja 195 kiloa on nyt sitten tangossa rautaa ja nyt saisi sitten nostaa. Ja sumolla näköjään Henri nostaa ja siellä sitten kunnolla haapet keuhkoihin ja kiinni rauta. Ja sehän tuli niin kevyesti, että huuh. Ja hyväksytty nosto 3-0. Ja sitten seuraavaksi sama rauta, 195 kiloa ja Niko Varjola. Ja Nikohan oli siellä 7-4. Helsingin Tarmon nostaja. Siinä vähän kiristellään lukkoja ja sitten pääsee Niko nostamaan. Näin, tanko on valmis. Ja 7 nostajaa tosiaan tässä 7-4 nyt sitten tällä kertaa. Ja Niko nostaa tuolla kapealla asennolla. Ja komeastihan se nousi. 3-0 hyväksytty nosto. Ja sitten sieltä 60 kilon sarjasta sitten Ilkka Alaluoma ja 210 kiloa lastataan sitten hänelle tuohon maasta nostoon. Noin, siellä on tanko valmiina kilpailijaa varten. Ja Ilkka pääsee sitten ensimmäiseen nostoonsa. Siellä vähän kostutettiin tossujen pohjaa ja Ilkka nostaa kanssa sumo tyylillä.
ja siellä hyvät sitten paineet. Hyvät hapet ja hyvät paineet ja sieltä tanko ylös ja tuli kevyesti tai näytti kevyeltä sanotaan niin ja 3-0 hyväksytty nosto. Ja sitten seuraavaksi vuoro on Mika Juntunen ja 210 kiloa hänellekin sitten tuohon rautaan. Ja siellä sitten tanko Mika varten valmis ja pääsee hänkin tekemään ensimmäisen maastanostonsa. Ja siinä asetellaan sitten jalat tarkasti oikeaan paikkaan ja keskitytään nostoon sinne hapet keuhkoihin ja painepyötä vastaan. Ja sieltähän se nousi ylös. Ja 3-0 hyväksytty nosto. Ja sitten pistetään pikkusen lisää painoa 220 kiloa Lassi Immoselle tähän ensimmäiseen nostoon. Katsotaanpa sitten, miten Sotkamo Pisan miehen tässä ensimmäisessä nostossa käy. Tanko valmis Lassia varten ja sieltä nuori mies reippaasti lavalle ja kiinni tankoon nopeasti ja tanko ylös. Siinä ei ollut kahta sanaa, etteikö olisi 3-0 hyväksytty. Siinä oli nopea valmistautuminen. Lassi ei siinä paljon aikaa. Ja sitten Savolaisen Anttia 250 kiloa. No niin, siellä sitten Antille tanko valmis. Anttihan nostaa kanssa tuolla sumotyylillä. Siellä sitten on asento ja hyvät hapet. Ja kiinni tanko. Ja se sieltä tuli kyllä niin kevyen näköisesti, että ja nollahan se on hyväksytty. Sitten seuraavaksi vuorossa Eetu Aalto ja sama paino 250 kiloa kuin äsken Antilla. Ja siinä on sitten Eetulle tanko valmis. Niin, sieltä Eetu saapuu lavalle ja Eetukin näköjään nostaa tuolla sumo-tyylillä. Olisikin mielenkiintoista tietää, että mikä tänä päivänä tuo jakaumaton sumo ja perinteisemmän nostotyylin välillä on. No niin, ja siellä sitten tangosta kiinni ja ylös. Se tuli kans kovasti kevyen näköisesti ja 3-0 se oli sitten hyväksytty. Hieno nosto. Ja sitten lähdetään jo toiselle kierrokselle. Ja Kyttäjä Hentisen nyt sitten aloittaa. Ja 205 kiloa nyt sitten Henrille sinne rautaa. Nämä kaksi painoryhmää tästä painoluokkaa meneekin aika nopeasti. Kilpailijoita on nyt sitten näin vähän tässä mitalit pikapuoliin tässä ratkeavat. No niin, kyllä hän tekee omaa yhteistuoksensa tämän nakkaan. Eli Henri Kyntäjä ja 205 kiloa on hänelle nyt sitten valmiina tuolla lavalla. Sieltä pitäisi nyt sitten alkaa nostaa. No niin, nyt sitten.
Ja tässä ilmeisesti nyt omia ennätyksiä sitten ainakin yhteistuloksessa Henri tekemässä. Sitten tämä rauta nousee. Täällä nouseehan se. Kyllä teki tuossa loppuvaiheessa. Nousihan se siellä. Ja 3-0 hyväksytty. Pienet tuuletuksetkin jo päällä. Ja sitten seuraavaksi Niko Varjola äskeiseen 2,5 kiloa lisää, eli 207,5 kiloa sitten Nikolle tähän toiseen nostoon. No niin, se on aina oma henkilökohtainen. Siellä vähän vielä täytyy tankoa laittaa paikalle ja ennen kuin kilpailija pääsee nostamaan. No niin, siellä on tanko aseteltu oikealle paikalle. Niin pääsee oikein toisen vetonsa. 30-vuotias Lauri Kaipainen huoltajana. Ja Helsingin Tarmohan Niko tosiaan edustaa. Sieltä sitten ylös. Tuli se sieltä. Kyllä. 3-0 hyväksytty nosto. Loistavaa. Ja sitten Ilta-Alaluopa. 6-6 sarja. Nyt olisi mukavan tasainen 2-2-2,5. Tuossa rautaa tilauksessa Ilkalla. Naiset tuolla tänään aikaisemmin teki muutaman Suomen ennätyksen, mutta nyt miesten sarjoissa ei tänään ennätyksiä ole siltä osin nähty. Toki varmasti henkilökohtaisia ennätyksiä, mutta ei Suomen ennätyksiä nyt ainakaan tässä kohtaa vielä. No niin, Ilkalle tanko valmiina ja siitä sitten tomerasti lavalle ja kunnon asento ja sitten kiinni tankoon. Ja sieltähän se tuli ylös. Oli jälleen tämä toinenkin nosto tosi kevyen näköisiä nostoja, mutta kuten aikaisemmin sanottu, niin ei se sitä tarkoita, että se kilpailijalle olisi niin kevyt. Näyttää kevyeltä ja hyvältä nostaminen. No niin, ja sitten katsotaan, kuka on seuraavana vuorossa siellä. Tuomari valot Juntunen. No niin, Mika Juntunen nyt sitten vuorossa. Ja hänelle myös toi sama paino, eli 222,5 kiloa. No niin, siellä sitten menee miehet. Ja siinä sitten hyvä keskittyminen ja kiinni tankoon. Ylöshän se tuli. Katsotaan, mitä tuomarit sitten siitä sanovat. Siellä nousee taas jo lappuja. Kolme valkoista lappua. Noin on välillä vähän reistailee noin tuomarivalot tuossa, mutta saatiinpahan nekin nyt vielä näkyy. 2 kertaan tuomio. No niin, sitten Lassi Immonen ja Lassihan Sotkamon miehiä. Ja nyt sitten 227,5 kiloa tähän nostoon. Ken taas kestää, kun lavamiehet saa tangon kuntoon ja pääsee Lassi nostamaan. Vähän pitää vissiin vielä harjailla mankkua pois. Joo. Tämä on aika tärkeää tai hyvinkin tärkeää tämä lavamiesten työskentely, että se on tämmöistä sujuvaa ja ammattimaista. Ainakin kilpailijana itse osaa sitä arvostaa, että lavamiehet toimii kuten pitää. Ja sieltä sitten Lassi lavalle ja tää on nopeeta tämä valmistautuminen. Se on kiinni tankoon ja ylös ja siinä ei aikailla yhtä. Ja se, niinhän se tuli ylös. Komea nosto. Hyvä Lassi.
Sitten vielä savolaisena Antti 260 kiloa ja siellä on sitten tietysti vielä Eetu Aalto valmistautumassa. Mutta ensin otetaan tämä Antti 260 kiloa. Anttihan on ehtinyt tänä vuonna kilpailla jo klassisessa penkissä ja varustevoimanostossa. Molemmista taisi tulla kultamitalit. Tämä olisi nyt varmaan sitten kolmas kultamitali tälle vuodelle. No niin, siellä sitten anttimaiset valmistautumiset. No niin, Antti Salonen sitten. Kunnon hapet ja kiinni tankoon ja sitten tankoon ylös. Ja jälleen tulee kyllä niin kevyen näköisesti. Pienet tuuletukset yleisölle. Ja 3-0 hyväksytty tämä nosto. Sitten tämän kierroksen viimeinen nostaja eli Eetu Aalto. Ja sinne on nyt Eetu sitten lastauttamassa 262,5 kiloa. Ja tämähän nyt sitten tarkoittaa sitä, että Eetu tulee tämän 7-4 sarjan myöskin voittamaan. Eli kulta jää tämän Ouluun nyt sitten tässä sarjassa. Mutta annetaan Eetu nyt vielä nostaa tämä kolmas nosto. Valmistautua siihen ja nostaa se. Aha, no niin, eli kun just pääsin sanomasta, että ei ole miesten sarjoissa vielä Suomen ennätyksiä tehnyt, niin jos tämä nyt nousee, niin se on junnojen yhteistuloksen Suomen ennätys. Ja kyllähän se nousi, eli nyt nähtiin sitten miesten sarjoissa ensimmäinen SC-tulos tähän päivään. Hieno juttu, onnittelu teille. Ja sitten lähdetään vielä kolmanteen kierrokseen. Tässä on mahdollisuus vielä Eetullakin sitten parantaa sitä SC-tulosta, jos haluaa. Eli nyt sitten lähdetään tosiaan 6-6 osalta ensimmäiseen nostoon. Ensimmäiseen viimeiseen nostoon. Eli Kyntä ja Henri tulee sitten nostamaan kolmannen vastanostonsa, kun levymiehet saa tuossa vähän tankoa kutsailtua. Ja Henrin sijoitus tänään on sitten kolmonen. Vielä katsotaan, että mikä tulee yhteistulokseksi. Tämä nosto on tehty. Pikkusen taitaa jäädä alle 500 kilon tämä Henrin yhteistulos. Katsotaan vielä, nouseeko tämä. No niin, Kyntä, oma ennätys vedossa on, mitä yhteistulokseen tulee. Hyvä, korotus. No niin, ja nyt sitten. No niin, sieltä se lähtee. Ei se tuohon polviin, se nyt pysähtyy. Kaksi hyväksyttyä nostoa nyt sitten vedossa tänään Henrille. Eli yhteistulos 4.85 tällä kertaa tässä kisassa ja sillä pronssia. Ja sitten Niko Varjolla vuorossa. Niko on siellä 7-4 sarjassa ja nyt siellä on sitten 210 kiloa. Nikolle tähän nostoon lastattu. Vielä on nyt sitten Karjalan nämä nosto mukaan lukio meillä 7 nostoa tässä ryhmässä. No niin. Sieltähän se näyttää nousevan. Tiukkahan se oli, niin kolmannen nosto pitää ollakin, mutta 3-0 hyväksytty ja kilpailija siellä jo tuulettaa. Mihonkin osalta sitten kisa on nyt paketissa. Ja sitten 6-6 Ilkka Alaluoma. Eli Ilkka on nyt sijoittumassa toiseksi sitten tässä 6-6 sarjassa.
ja 230 kiloa on nyt rautaa sitten tankossa. Katsotaanpas miten Merikarvian voimailijoiden mies sitten tästä viimeisestä painosta suoriutuu. Tälleen vähän putsaillaan tankoa ennen kuin Jukka pääsee lavalle. Eli edellinen nosto oli sen 222,5 kiloa ja nyt sitten 230 kiloa. Sillä ei tässä mitalitaistelussa nyt tietysti tässä ole sinänsä merkitystä, koska Antti on siellä niin paljon edellä. Ei ihan, hyvin lähti tuosta, mutta jäi kuitenkin polvien kohdalle, eli 222,5 kiloa maasta nostossa nyt sitten Ilkan tulokseksi jäi ja 525 kiloa kokonaistulokseksi. Ja hopeeta nyt sitten kuusutosten sarjassa. Sitten välillä taas 7-4 nostaja, eli Mika Juntunen tässä vuorossa. Ja tässä nyt taitaakin sitten tulla aika tiukka hopea mitalitaistelu Immosen ja Juntusen välillä. Eli tää on merkittävä nosto, mutta sitten tää 232,5. Ja Juntunen näistä kilpailijoista on nyt sitten painavampi. Eli siinä mielessä täytyis tämä nyt sitten nostaa, jos haluaa hopeaa saada. Joka tapauksessa pronssi on varma, mutta jos haluaa mitalinsa kirkastaa hopeiseksi, niin tämä pitää sitten vähintään nostaa. Sitten katsotaan tietysti vielä, mitä Immonen tekee. Nopeastihan se sieltä tuli ylös kyllä, ja katsotaan vielä tuomareiden mielipiteen 3-0 hyväksytty hieno. Eli tässä nyt sitten jännittävä hopeataistelu. Eetu Aalto on tuossa tietysti niin paljon edellä, että kultamitaliin tässä ei niissä mahdollisuuksia ole. Eli Immoselle 2-3. Tässä on nyt 10 lisää edelliseen nostoon, ja tietysti tämä on nyt ollut pakko tähän laittaa, jotta sitten siitä hopeasta voi kamppailla. Katsotaan kuinka käy. No niin, siellä on tanko valmis ja Immonen lavalla, ja nyt tämä nuori mies ei kyllä tosiaankaan aikaile näissä nostoissa. Ei. Polviin jäi. Eli hopea meni nyt tässä 7-4 sarjassa Mika Juntuselle ja Lassi Immoselle. Lonssi, mutta erittäin hieno kisa Lassilta. Hyvä yritys vielä tästä viimeisestä, niin pitääkin, kun mitaleista taistellaan, niin laitetaan sen verran rautaa siihen kirkkaampaan mitaliin tarvitaan. No sitten vielä vuorossa Eetu Aalto, 267,5 kiloa. Ja Eetulle tosiaan tässä 7-4 sarjassa on kultamitali tulossa. Ja siellä on tanko valmis ja viimeinen nosto. Ja kyykyssä ja penkissä hän Eetu teki kaikissa suorituksissa hyväksytyt suoritukset. Katsotaan, ja sama sarja nyt vielä tässä maastanostossa. Tuleeko 9 hyväksyttyä suoritusta. Ja siellä tanko tarkasti oikealle kohdalle, että nostollaan kaikki onnistumisen mahdollisuudet. Ja sitten hyvä keskittyminen, ja salikin hiljeni ihan täysin. Ja sitten lähdetään nostamaan. Nyt se pitäisi sitten vetää tämäkin. Hyvä.
Eetulta tosiaan 9 hyväksyttyä suoritusta tässä, niin aivan loistava kisa. No niin, ja sitten savolaisen Antti, 270 kiloa. Ja Antilla nyt jo varma Suomen mestaruus, mutta vielä sitten pois tämä 270 kiloakin. Eli edelliseen 10 lisää. No niin, siellä on tanko valmiina ja Antti pääsee lavalle viimeiseen suoritukseensa. No niin, sitten vielä kolmas maastanosto. Antilla sama juttu kuin tuossa edellä Eetulla, että kaikki edelliset nostot on kyykyssä penkissä hyväksytty. Että katsotaan, tuleeko Antillekin tästä nyt 9 valkoisen noston sarja. Niin, ja sitten, no, olipa niin kevyen näköinen nosto, että joo, hieno sarja Antilla myös jälleen kerran. Ja Suomen ennätys yhteistuloksella 622,5 kiloa. Se on kuinkahan, anteeksi, 632,5 kiloa. Kuinkahan tota, näin, mones mestaruus tämä mahtoi olla.